Okei, ja tervetuloa kaikille, tervetuloa jälleen kerran uuden videon pariin. Nyt on ollut vähän hiljaista, mä oon ollut se vähän reissun päällä, kävin tuolla ihan ensiksi mä taisin käydä Kokkolassa, tuli sieltä sulku kakkosen kyydillä Vaasaan. Sitten mä lähdin tästä saman porukan kanssa Kaskisiin, josta vielä Reposaareen. Joten nyt mä oon vihdoin takas Vaasassa ja nyt ruvetaan taas jatkaa te projekteja, mitkä täällä on jäänyt kesken täällä veneellä. Mutta ennen kuin mennään niihin, niin mulla on pari pätkää. Kun oltiin tuossa Vaasassa, niin Suukko kakkosella kävi Flastekin, nyt en nimeä muista, voin kirjoittaa sen tohon, jos jostain löydän. Yhtä kaikki tyyppi sieltä kävi käymässä ja kertoi vähän näistä dieselin, tähän mä nyt on. Niin, dieselin niinku kasvustosta ja niin sanotusta levistä, joka ei ilmeisesti ole leviä. Mutta yhtä kaikki, niihin liittyvistä ongelmista kertoi ja tässä on yhtä kaikki pari pätkää siitä, että nauttikaa. Joo, ja se näyttää, nyt tuolla näkyy 4, 6 ja 14 mikronia. Joo. Mitä se mittaa? Se vilkuttaa ne niitä. Ne on ne arvot, mikä on sen EN4406 standardin mukaiset niin kuin mittausarvot. Ja just ihan näin. Alhaalla tuolla näkyy prosentti RH. Just. Prosentti. Joo. Ja se näyttää sitoutuneen veden vesiprosentti. Aivan. Ja nyt siihen on ohjelmoitu sitten niin, että toi kun näkyy 18, 16, 13 tuossa sitten noissa, joo, kun se vilkahtaa, joo, noin, niin ne on ne raja-arvot tavallaan sen, mitä se EN4406 sanoo, joo, hyväksi polttoaineeksi. Just. Joo. Eli se kertoo niin kuin hyvän polttoaineen raja on toi. 18. Eli se on hyvä arvo. Mikä se on tuo 18? Ja sitten 17 on 6 mikronin ja se pitäisi olla niin kuin hyvässä 16. 16. Joo. Se on vähän yli. Se on vähän yli. Ja sitten samaten 13, eli se on niin kuin toi noi, se on nyt 14, on toi 13 mikro. Joo, 13 saisi olla 14 mikro, niin joo, se pitäisi olla 13. Joo, se koi itsekin sanoi. Ja yksi pykälä, kun se nousee, tarkoittaa, että sit on kaksinkertainen määrä. Kyllä, joo. Eli se ei mene niin kuin sillä lailla lineaarisesti sua. Tokihan tämä tietenkin tämä näyte otettiin semmoista hanasta, mitä ei ole pitkään aikaan käytetty, että siihen saattaa isompia partikkeleita tulla siitäkin. Kyllä, mutta, mutta tämä on sinänsä niin kuin partikkelin määrältä, mä sanoisin, että tämä on niin kuin hyvä. Joo. En olisi hallissaan. Bakteerikasvusto kasvaa siis siinä, kun jos meillä on niin kuin dieseliä ja vesihän on pohjalla aina. Joo. Se kasvaa siinä rajapinnassa, mikäli mä ymmärsin oikein. Osittain kyllä, eli siinä nykyään EU vaatii kaikkeen polttoaineeseen 7% bio. Lisäyksen. Just. Joo. Ja se biomassa aiheuttaa nesteessä, polttoaineessa, eli dieselissä tässä tapauksessa aiheuttaa sen, että sitä tulee hygroskooppista, eli se pystyy imemään vettä itteensä. Aivan, eli se bio aiheuttaa sen, että sen pystyy sitoutumaan normaalia enemmän vettä. Kyllä. Joo. Lisäksi 2000-2010 välillä niin maailman suurimmat nämä jalostamot muutti osittain sitä omaa jalostusprosessia. Just. Ja myös se edes auttoi sitten nämä aineiden lisääminen. Tätä hygroskooppi hygroskooppisen maksi. Niin. Joo, tosiaan siinä oli pikku pätkää Flastekin henkilöltä. Lisää tosta löytyy Suukko kakkosen kanavalta. Siellä on tarkempi video, jossa tosta käytiin aihetta paremmin läpi. Kannattaa käydä se sieltä tsekkaamassa. Ihan oikeasti mielenkiintoista tekstiä. Yhtä kaikki. Sitten tässä on vielä pari pätkää reissusta Vaasasta Reposaareen, jotenka nauttikaa nyt vielä niistäkin, siinä on vähän kuvia ja jos on jonkunlaista. Mun piti sieltä pitempi video kuvata, mutta se vähän jäi, siinä oli oikeastaanpa vaan oikeastaan, ei vaan muistanut missä voisi kuvata. Mutta tässä on kuitenkin jotain, mitä sieltä tuli ja nauttikaa vielä niistäkin. West Coast VTS, Suukko 2. Hyvää huomenta Vaasasta, tuota niin Kaskis. Tuossa 10 minuutin päästä irti. Suukko 2 Vaasasta Kaskisiin. Lähtö 10 minuutin kuluttua West Coast VTS. Noin vain. Ja näin lähdetään Vaasasta. Tosiaan, Suukko kakkosella ollaan matkalla kohti, missä me nyt oltiinkaan, Kaskisiin päin menossa ja Reposaari olisi lopullisena määränpäänä.
Laitetaan nyt jotain pätkää tältä reissulta ja katsotaan mitä tuleman pitää. Tällä ollaan justi. Täällä ollaan menossa kohti laivaväylää, se näkyy tuolla noin. Että näillä eteenpäin. Näin mennään. Pikkuhiljaa kohti Kaskisia. Täältä tulee joku työpaatin tapainen alus takaa. Vähän vettäkin valottaa. Keli on hieno ja eikö siinä sen kummempia. Nätisti vain mennä. Ajattellaan tuolta, kun tulee ohi tuo purinukka. Kumiveneellä olisi mukavaa kohdata tommonen, tekee varmaan mukava taalot jälkeen. Kyllä. Se jättää ihan kiva aallokon peränsä. Pienemmällä salaveneellä kiva mennä tohon. Sitten meni. Nätisti heiluu tämäkin näissä. Tekemään korjaustöitä. Olisikohan valo pimeänä tai jotain muuta vastaavaa. Työn touhussa. Minkä on harvinaisen hauskan näköinen rakennelma. Riippuu. Oo. Siinä on varmaan ollut kuule joku loisto tuossa ton pöydän päällä, kun se on jalka ja pöytä, niin se on joku semmonen sektoriloisto. Niin se on hyvin mahdollista. Tämä isompi lyhty. Sitten jo päätty vuonna lyhty. Oo. Ah, nyt kun siltä puuttuu viitta, me huomattiin tässä. Tässä toi punainen, mikä on tuolla, puuttuu kokonaan, ja sitä on. Katsotaan vielä tästä taaksepäin. Vihreä näkyy tuolla. Mä en tiedä, näettekö te nyt sitten tätä, otsat zoomaan. Vihreä on tuossa niinku ton vaijerin takana nyt suunnilleen tuolla. Joo, punainen pitäisi olla tuolla. Ei ole. Ilmoitellaanpa se tosta noin. Turku Radio, Suukko 2, kanavalla 04. Tässä Turku Radio, kanavalla 04. Hyvää aamupäivää. Oikein hyvää aamupäivää. Huomattiin tuossa, että puuttu punainen väylä, viitta. Haluatko koordinaatteja tässä Vaasan saariston eteläpuolella? Joo, anna vaan jos sulla on. Mä kirjaan ylös. Yes. Viitan nimi on Hans Kär, eli Arne, Niilo, Tauno, Sakari, Kalle, niin kuin Ääkkönen ja Risto. Sijainti koko lailla 63 astetta 03 ja 29 pohjoista ja 021. 19.79 itäistä. Se tosiaan
siinä on vihreä, on toisella puolen jäljellä, mutta se punainen sitten puuttuu. Tällä lailla. Joo, selvä juttu. Mä kirjaan tän ylös, niin väyläryhmät saa tiedon. Ja... siellä on joku maja. Nimestä ei oo mitään hajuja. Mutta Kaskisesta lähettiin just muutamaan ja... Reposaaren olisi sitten suunta seuraavaksi. Siellä on joku... mikähän lieppaa. Kattokaa nyt, kun täällä tulee sumu. Tämmönen... mikä tää nyt on? Kesäsumu. Mutta se tutka aika jees. Me nähdään tosta nyt sitten tota... tuolla näkyy toi vihreä merkki. Ja me kierretään sen niinku tältä puolelta. Tullaan taas samaa reittiä, mitä tultiinkin tuossa noin. Kyllä kuulkaas, tutka on hyvä laite. Näkee, onko täällä jotain muitakin. Tuo, mikä näkyy tuolla takana, tuo yksi täppi tuossa, niin se on tuo merkki tuolia. Tuossa vieressä on kyllä, pitäisi olla joku, mutta se ei, tota, se ei siihen piirry. Sillä lienee ei ole tutka heijastinta, se on sen verran pienempi merkki ehkä. Tämmöstä. Mukava ja hyvin kuluu aika ja niin, kaikkea mahdollista. No joo, nyt kun on nämä hommat käyty läpi, niin seuraavaksi ruvetaan sitten perehtyä, mitä kaikkea täällä on tehty. Tosiaan, ennen kuin lähdin sinne Kokkolaan, niin itse asiassa vielä samana iltana täällä... no joo, parempi, että mä näytän teille. Nämä johdathan tuli ennen täältä. Tää on uusi juttu tässä. Nähä oli ennen teipillä tuolla. Tohon vedetään vielä jotain suojaa, ettei ne näy tosta. Sinne meni ennen tuolla, nyt ne menee tällaisella suojalistalla tässä. Tähän mä hommaan vielä tehty jotain valkeita teippiä, millä tän saa vedettyä tosta kunnolla umpeen, kun siellä on ehkä vähän liikaa johtoja, mutta sinne voisi mennä. Sitten tohon kanssa samaisella valkeilla teipillä vähän sen. Ja... sitten sen sijaan nää tulisi enää täältä, mistä nää alun perinkin meni. Niin täällä on reikä, ihan täällä nurkassa. Vedetään nää tästä, tää lähtee pois ja nää lähtee täältä pois. Vedetään ne tosta läpi. Mulla on täällä kaikki auki, kun nää johtojen päätähän on tällä hetkellä niinku täällä. Ne ei oo kiinni missään. Täälläkin on kauhea kaas. Piti vaan kesällä katso silloin, kun iski pikku hoppu. Sovittu aika tuli täyteen, mutta... laitetaan nää nyt tänne jotenkin. Ja... mietitään sitten tänne. No. Tuotan päälle saa, mä näin ainakin pysy. No.
tosiaan, reikä, joka tehtiin, niin tulee nyt niinku sitten... Hetkinen, mistä se nyt taas tulee aikaan tosta. Eli vedetään niitä sillä samaisella valkealla listalla. Tosta varmaan vaan tohon, vedetään siihen se valkoinen teippi. Sitten valkeata listaa tästä tähän. Ja oikeastaan varmaan täällä katossa tonne. Sitten tonne nurkkaan ja sitten näitä... No vedetään tähänkin semmonen valkoinen lista ennemmin tai useampi kuin näitä. Ja sinne menee täältä tänne samaan paikkaan ja tänne tehdään sitten... No nythän tää on vähän siitä paha, kun niitä joitain joutuu... Tiedäksä, niinku tällain poikkasen. Tää on ankkurivala, mä muistan. Mä laitan Jeesus-teppiä molempiin päihin. Täällä on muuten tän vehkeen alkuperäinen... Tämä. Sitä ei kannata hävittää. Tai yhtä kaikki. Tällaista tänään. Nää on pätkiä, mitä jäi yli. Nääkin on täällä ja joo. Yhtä kaikki. Maakaapeleitähän nyt ei mene yhtäkään oikeestaan tonne. Mut... Niin. Lähdään selvittää. Nyt ensimmäisenä... Katsotaan kuinka monta johtoa tulee tosta. Ja sitten tehdään toinen reikä. Niinku tosta ihan tänne päin. Tai sitten porataan se niin lähelle, että saadaan ne niinku yhdistettyä yhdeksi. Itse asiassa varmaan ennemmin niin. Eli porataan toinen samankokoinen reikä tohon johonkin suunnilleen. Sitten saadaan ne siitä sillä lailla hauskasti yhdistettyä toisiinsa. Vedettyä kaikki hot siitä ja sen jälkeen voidaan ruveta ihmettelemään tarkemmin mitä tehdään. Ja joo, näähän nyt jää tänne. Nää mistä nää ennen meni, mutta oikeastaan se ei haittaa, koska niitä ei siitä juurikaan näe. Ehkä niitä voi joskus hyödyntää, nehän jää, ne on aika huomaamattomat tuolta toiselta puolelta, kun ne on tämän osan alla kuitenkin pitkälti. Mutta näillä eteenpäin tästä, nämäkin täältä on yhtään tykännyt näistä loppujen lopuksi, se vaikutti hetken hyvältä idealta. Mutta nämä maakaapelethän nyt on periaatteessa kaikki näin. Niitähän menee kolme tonne katolle ja ne on kaikki tässä. Mutta sillähän ei ole mitään merkitystä, että mikä näistä kytketään mihinkäkin. Koska kaikkihan on tähänkin asti maadotettu samaan pisteeseen totta kai. Nuo menee tonne kuten ennenkin ja sit vaan ne, jotka tulee tuolta, niin kytketään noihin. Ja mä nyt teen tän niin, että mä vedän niitä. Mä teen sen niin, että mä vedän ne tuolta noin ja yhdistän ne sit jossain täällä. Niin hei, yksi mua uusi juttu, mikä täällä vielä on, niin tohon tuli tommonen. Eli siis USP latauspiste niille nyt, jotka ei hoksaa, niin se oli tässä ja tulee tähän. Sen johdot on tässä joo. Tässä toinen on maakaapeli, mutta mustaa johtoa ei ollut. Se pitää vaan merkitä mustaksi. Mutta tosiaan tähän tuossa sulaken välissä se tulee tuota DC Outlet napilta ihan. Ja tää on tehty niin, että sen saa helposti irti, kun tän haluaa tästä irti tämän paneelin. Sehän on vaan työntää noihin noin kaksi liitintä kiinni. Se lukee kyllä kumpi on plussa ja kumpi on miinus, jos se nyt tässä näkyy. Tuossa. Jotenka joo. Se tuli tehtyä. Nyt on siis täällä hytinkin puolella vihdoin latausmahis. Sitähän ei siis aikaisemmin ollut. Ei siinä, eihän se nyt pakollinen ole, mutta omasta mielestä ihan kiva lisä. Ja kerta se oli näin helppo tähän vanerinpalaan toteuttaa, niin mikä siinä. Ja ulkoilta päinhän se on vieläpä ihan nättikin. Eihän se millään sinne oikeastaan kiinni, jopa että se tuolla kehikolla tuossa olisi ruuvin paikka, mutta en tiedä jaksenko laittaa. Jotenka joo. Joo, katsotaan nyt, että tätä nuo tosta puretaan itse asiassa. Joo, täällä on näin. Tähän meillä on nämä kaikki päät, no tuossa jotain näkyy. Tässä on nämä maakaapelit, nämä pitää yhdistää niihin, jotka äsken katsottiin. Tästä lähtee nämä kaikki plussat, joista tuo on ankkurivalo, siinä on toi Jeesus-teipin palane. Sitten tässä on etuvalo ja torvi on merkattu erikseen. Toi on etuvalo. Että se on merkitty erikseen. Ei, on torvikin merkattu. Siinä on torven plussa. Tässä on kaikki. Nämä kaikki siis pitäisi saada tuolta reiästä, mutta toki se yksi reikä ei kyllä varmasti riitä millään. Mutta selvitellään nämä suoraksi ja lähdetään tunkemaan. Mitä mä nyt äsken tein, niin mä siis porasin siihen viereen toisen reijän. Mä laajensin sen yhden eka 4 milliseksi, sit porasin siihen viereen toisen reijän. Sit vaan niinku
niin lähelle kuin mahdollisesti. Mä vedin siellä poralla niin sitä vasten sillä lailla. Varmasti poralle tosi hyväksi, mutta... Nyt siinä on semmonen Pitkulan muotoinen leveemmallinen reikä. Näistä peristä näitten perään ei tarvi itkeä, ne on Parksidein Lidlin halvimpia. Mutta kyllä ne asiansa ajaa. Täällä teki taas maakaapelit ekana. No niin, tosiaan. Nyt on tossa hetkistä näitä timelapseja pikkusen. Jotenka joo, aika siinä sitten mitään, mutta nyt on periaatteen tasolla kaikki valmiina. Pitää enää vaan kytkeä ja vetää ne nätisti tosta tohon noin. Mä just mittasin ne riittää just, että niitä ei tarvinnut pidentää. Nää miinusjohdat mä liitin tosta ja tosta yhteen. Ne menee nyt tosta, sinne saadaan tänne. Mä just ehtisin, niin nää toimii. Vitsi. Mä just testasin, niin nää toimii ihan hyvin. Tänne se ei tule mihinkään sähköä nyt, päävirta on poikki. Kaikki valot palaa napeista, torven mä otin pois, koska ilmeisesti se johto, joka siinä on, on nyt sitten jotenkin ollut viallinen. En oo sitä vaan asennusvaiheessa huomannut. Mut sitä ei oo nyt käydettävissä, pitää hommata siihen uudet johot joskus. Mutta ei kai siinä. Nää on siis sen, mikä se on sen? Laturin johdot huomenna tai seuraavalla päivällä, kun mä tänne tuun, niin mä lyön nämä kiinni tuolta alas. No en mene tuota nurkesta. Niputan nää täältä alta jotenkin vähän nätimmin, koska nythän nää on niinku aika lailla haista paskatiivillä täällä. Siivon täältä vähän, se mahtaa akkuimurin, niin saa vedettyä nää täältä vähän nätimmin. Sitten täältä, katsotaan, tossa on joku tommonenkin, siitä ei tosi yksi johto, sen täältä ottaa veketsiä siitä. Ja kaikkea tällaista mahdollista hauskaa. Eli periaatteessa siistimistä, koska nythän ne toimii jo. Just testasin. Kone lähti käyntiin. Käytin käynnissä sitä vähän aikaa, latailin vähän akkuja. Oli muuten ihan tyhjä akku. Ja joo. Mutta ei kai siinä sitten tältä erää tän kummempaa. Tonne tuli tosiaan, mä en vissi josta vielä edes näyttänyt, niin tuli tommonen reikä, siitä menee nää kaikki ihan näytösti, niinhän kuuluu vielä kaksi johtoa, ne on nyt sieltä pois. Kun siinä on ne kaikki, niin se menee oikeastaan ihan täydellisesti siihen, eikä jäänyt juuri yhtään ylimääräistä tilaa. Mut ne kuitenkin liikkuu vapaasti edes taas siinä, että se ei koitunut liian ahtaaksi niille. Tätä mä vielä mietin, uusinko vai jätänkö tähän tän. Miinuskaapelin mä vedin näitten taakse, että niitä ei periaatteessa näe etenkin, kun tompu jottaa tuolta vai johonkin muualle. Noin, paitsi toisena tuolla, tähän tulee taso tähän asti, niin nää kaikki tän alapuolella on piilossa normaalisti. Ja edelleen, kuten jo sanoin, niin näähän ei tosiaan jää tähän. Tästä laajakulmainen näkyy vähän tarkemmin. Tänne, nää on siis, pitäisi tutkia joskus, mikä näistä menee mihinkäkin. Nää siis pyyhkiä näitä johtoja. Ne on siis kaikki ihan identtisiä ja ne nyt on kitketty jotenkin. Se siis toimii. Mä veikkaan, että siinä olisi kaksi tehoa, että tää olisi niinku se ykkösteho, koska nyt se menee aikamoista vauhtia, kun se lyö päälle. Mä veikkaan, että tää olisi tavallaan se niinku ykkösteho herätä. En toki tiedä, mutta näin mä sen asian oletan. Tässä joskus perehtyä siihen ja testata se. Ja tälle, jos joku keksii siis jonkun loogisen selityksen. Tää on siis polttoaineen täyttöputki. Niin minkä takia tohon on siis maadotettu joku johto, joka siis menee mun mielestä tänne... Katsos mihin se menee. Eikö olikohan se niin, että... Roni! Joo? Eikö se ollut niin, että joku tommonen harmaa johto oltiin maadotettu tankin tiekkä siihen kiinnitys? Eikö se niin ollut? Sinnehän tuli joku johto.
Eikö se ollutkin? Taisi olla. Niin. Se on toi sama johto, koska se menee tuosta, sit se menee tän alla, tulee tästä ja on tuolla tankilla. Niin jos joku keksii jonkun loogisen syyn, että minkä ihmeen takia tuo on siis vedetty suoraan jollenkaan niin kuin johdolla tankkiin. Mikä siinä on? Joo, tosiaan lopahti tallennustila kesken. Mut jos joku tietää, miksi toi on tolla lailla vedetty, niin kertokaa ihmeessä kommenteissa. Mulla ei nyt niinku älli leikkaa. Mikä juttu? Se on siis tosta täyttöaukon suusta. Se nyt varmaan tietää kaikki, millainen se tuolla toisella puolella on. Tähän on siis jonkun asteen mitä liekkumia, muovia. Tää letku. Eli siihen se nyt ei ainakaan voi mitenkään liittyä. Toi on jotain mitä liian alumiinia rautta. Ja sitten toinen juttu on tää. Siis tässähän, tuollahan on jonkunnäköinen ventiili. Tää menee kans suoraan tankkiin. Ja kun tankki tulee täyteen, kun sitä tankkaa tän kautta pistolilla, niin se ruikkasee tosta jonkun verran dieseliä pihalle. Siis onks tässä niinku ideana se, että ilma niinku pääsee helvettiin sieltä edestä. Ja samalla se tavallaan ilmaiset, että jaahas se tuli täyteen. Vai onko sille joku muukin looginen selitys? Joo, tämän mä nyt jollain asteella ymmärrän, jos se tosiaan liittyy siihen ilman niinku täältä tulee tavaraa, niin toista kautta pitää ilman päästä pois. Jos se on se, niin joo, sen mä ymmärrän, mutta kertokaa siitäkin, jos jotain lisätietoa. Jotenka ja juu. Tuli vaan huomattua ja ihmeteltyä yksi kerta huoltoasemalla. Tässä mun tarvitsee käydä taas tankkaas tää joskus. Ei varmasti on mennyt vielä kaikki, mutta sais tarkan määrän, miten on palannut. Mutta joo. Eikä tässä mä vähän sen veikkaisin, että tää video rupes pikkuhiljaa olemaan. Tässä en tiedä yhtään minkä mittainen tuli, mutta huomenna tai joskus mä tuun vielä laittaa noin loppuun. Sehän on pelkkää viimeistelyä, joten siinä ettei ihan kauheasti ole kattomista. Sen jälkeen taas on kaikki sähkö kunnossa ja katsotaan nyt milloin tulee seuraava pätkä. Todennäköisesti vähän aikaisemmin kuin nyt justiin, en ole tietääkseni reissuun lähdössä. Mutta tää on nyt tätä kullamaat loppu ja tuli tommonen pikku reissu tohon, niin oli vähän kiireistä ja hektistä vähän aikaa. Mutta eikä siinä. Kiitoksia kun katsot, niin jos sä tykkäsit tähän videosta, niin tykkää videosta, tilaa kanava, kommentoi vielä jotain. Etenkin jos nyt tiedät noista kahdesta jutusta jotain, joka on tuolla. Me näemme jälleen kerran seuraavan videon parissa. Se olisi morjens.